Katsomme nyt, miten voit hyödyntää ristiviitteitä. Eli viittaukset nauhasta löydät sen täältä. Ristiviite tarkoittaa sitä, että voit mistä tahansa tekstistä hypätä johonkin tiettyyn kohtaan. Jotta tämä onnistuisi, sinun pitää ensin nimetä ne kohdat, johon pitäisi olla mahdollista hypätä. Aloitan ensin tällä taulukolla. Valitsen sen ja valitsen lisää otsikko. Olen käsin jo kirjoittanut Table 1 Test Groups. Tähän lisätään nyt otsikko Table 1 ja kirjoitan vielä kerran Test Groups. Ja tämä on Table. Voin valita, sijaitseeko tämä kohteen ylä- vai alapuolella. Nyt tähän tuli automaattinen otsikko, joten voin poistaa tämän käsin tehdyn. Vielä kerran. Tällä kertaa käytän kuvaa. Merkitsen siis kuvan. Valitsen lisää otsikko. Tällä kertaa figure. Ja annan tälle nimen. Ja voin nyt poistaa tämän käsin kirjoitetun. Jos haluan käyttää tätä ristiviitettä, voin viitata mistä tahansa tekstistä. Voin valita, haluanko koko otsikon vai pelkkä sivunumero. Jos käytetään sivunumeroja, tämä päivittyy automaattisesti. Nyt voin siis tästä tekstistä avata linkin klikkaamalla, jolloin siirrymme nopeasti ja tarkasti juuri tähän tiettyyn kohtaan.